Hei, tervetuloa vitsit Sikseen podcastin pariin jälleen kerran. Minä olen Heikki Vilja ja tänään meillä on vieraana stand-up-komikko Johanna Tohni. Tervetuloa. Ja, kiitos paljon, Heikki Vilja. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Kiireistä, tosi kiireistä. Onko pikkujoulukausi? Oh, oh, on. <hätä> Toki mun täytyy sanoa, että mulla on tänä vuonna ihan teellinen pikkujoulukausi. Mä oon oikeasti vaan niin kuin viikonloput keikoilla. Okay. Mulla on perjantai, lauantai. Suurin osa niistä on klubikeikkoja. Mutta siis pikkujoulukeikkojahan nekin Joo. on, olit se missä tahansa, niin ei siitä pääse karkuun. Joo, me juteltiin tuossa just ennen kuin tultiin tähän studioon. Niin kun nyt tätä nauhoittaessa, niin on tuoreessa muistissa tämä tapaus Ali Jahankiri ja Naantalin Joo. kylpylän Hullu nainen. Joo. Niin sä olit radiossakin puumassa siitä siis. Joo, ottamassa. pyydettiin kommenttaa niin. Niin jotenkin niin. vaan niin kuin tästä stand-up-komikoiden keikkailu pikkujoulukaudella Joo. ja sitten sivuttiin myös sitä keissiä. Että, Joo, ja jos joku nyt ei tiedä, niin sitten video levisi TikTokissa tai jossain missä tota missä siis semmoinen, en nyt sano mitään, mutta siis hyvin humalainen nainen, joka kiilijuvaankin suuttu jostain, mitä ei ole edes joo. sanottu. hän niin. oli siis raivoissa. Joo, joo. Ja joo. lopulta oli aika pitkään jakso kuunnella sitä ja hyvin sano jotenkin, että voisiko joku hänet poistaa. Ja sitten lopulta joo. meni vähän hermo ja sanoi vähän pahasti, mun mielestä ei, ei tarpeeksi pahasti, johon sitten joku <laughs> mies suutui. Sen miettä, että se keikka loppui siihen. Joo, että se mies lähestyi joo. sitä lavaa tosi umpavasti. Joo. Joo, joo, joo. Ja jotenkin, mitä mä juttu, mitä mä ymmärsin, niin se oli häiriö nyt siis siellä oli ollut se häiriö jo tosi pitkään, jo ennen Alilla oli Leo ja lämpärinä, niin häirinnyt sitä ja niin kuin kaikki. Mm, joo. Ja. joo, ja kukaan ei poista, ei. että henkilökunta, jotka nyt sitten pyysi anteeksi, siis Naantalihan mm. kylpyllä julkaisi siitä tiedotteen anteeksi pyynnön, joo, joo. tavallaan, että he ei ole puuttunut siihen tilanteeseen, että siellä ei ollut järjestyksenvalvoja salissa. Joo. Ollenkaan, mikä on aika kiinnostava. Oh, mutta musta se on hauska toi, kun siis jotenkin mä huomasin vaan sitten tyhmänä menin kattoo Twitteriä, niin miten ne, ne jengi jotenkin, nyt meni liian pitkälle koomikko. Ei tolla lailla saa sanoa, jumalauta, kun oisit itse töissä jossain, kun tolleen sulle huutaa <sus> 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 koko ajan, niin jo. estäen sun työnteon, niin mä olisin sanonut paljon pahemmin. Joo, joo, varmasti. Ja sitten, niin, ja tota noin, niin... Ei. Eihän kukaan missään muussa työssä, kukaan ei sietäisi semmoista siis missään. Niin. Niin. kun mä luulen, että ravintolastakin lennetään ulos kuit, joo, niin sitten. Joo, mikä on niinku tosi kiinnostavaa, että et se voi no. yökerhossa niinku edes vitsillä he, te heittää mitään välttämättä pokelle. Joo niin, Sä oot tai... saman tien, niin kun että su, sulle asia ei ole asiaa tänne radion. Joo, ja sitten se on jännä, jos mäkin joskus kokeen kannan niin, mutta se. niin, se vähän kuuluu tähän lajiin. Mä sanoin, mm -hmm. kuuluu. <laughs> Joo, ja tämä on just se, mikä, mikä meillä oli siinä, siinä radiohaastattelussakin, oli se keskustelu, mikä on nyt se, mikä tavallaan niin pitäisi käydä, on se, että... Tavallaan itse sanoisin, että no stand-up on Suomessa uusi laji. Tämä on 20 vuotta ollut, mutta edelleen todella monilla on se harha käsitys siitä, että tämä kuuluu tähän. Mm. Että mä autan tuota koomikkoa, kun mä huutelen täältä. No okei, okay, tämä alikeissihän ei ole se ei, siihen, se on, ei. nainen on ollut ihan raivoissaan, se on täysin eri. Mutta se, että valvojat ei tule puuttumaan sen takia. Että ne ajattelee, että no, Joo. tuonhan täytyy selvitä tästä, että tästähän tulee hauskailta just sen takia, että, että sille huudellaan ja sitten se niinku näin ja tämä mm. häiriköinti. Meillä meil oli, oltiin ollut Oulun Riossa lauantaina kanssa ja ilmeisesti se oli sellainen hyvin pikkuilu ilta, koska meillä oli kanssa yksi pöytä joka siellä oho, vasemmalla koko ajan mölis Ja sitten Haustola aika hyvin hoiti niitä ja kiusasi niitä, mutta kyllä ne silti niinku koko ajan. Mm. Mä jäin varmaan 25 sekuntia lavalla, kun mä huusin niille jo turpa ja. Niinku. ja sitten ei ne sit, sit se yksi osallistui sitten esitykseen itse asiassa ihan hyvin lopulta, että hän aina viittasi, kun hänellä oli asia. Mutta kyllä ne tajusivat sen verran, että niitä tuli siis nyt eilen, niin se laittoi Haustolalle Instagramin kautta anteeksi pyynnön oikein se tyyppi. Ja et pyysi, että, ei, että oltiin liian humalassa. Mikä oli mun mielestä hieno ja hatunnoston arvon arvona, mm, jos hän tätä kuuntelee, niin hienoa, että laitoit. Mutta se oli joo. niin älytön. Sitten se oli vähän semmoinen uhkaava. Ei sille, se kuulosti pahalta, kun mä en ollut lavalla, mutta haustalla kanssa, kun se niille vittu niin sitten ne jotenkin, että kuuluu, mä vedän sua turpaan. Ja, mutta se oli ilmeisesti haustolaisen se nauratti ja sanoi, että mä osaan judoja. Joo, Mutta hetken se vaikutti siltä, että mä että siinä ihan jo uhkaavakin tilanne. Niin, joo, kyllä. Joo, kun ikinä ei tiedä. Siis tavallaan itse naisena saan olla tosi rauhassa miltään fyysiseltä uhalta. Toki viime viikonloppuna kävi niin, että tota, mä olin lavalla ja, ja joo, että humalaiset puhuu tuossa. Mutta mä kuitenkin, että on niinku hauska keikka, kaikilla on kivaa. Ja sitten näiden mölinä nyt sit ei kuulemma häirinyt ketään, kun mä kysyin, että hei, niin. pitääkö nämä poistaa teidän mielestä? Häiritteikö? Ei, kuvaa anna palaa nyt vaan. Ok, fine, minä jatkan. Yhtäkkiä mä näen, että joku on tässä. Joku ja. lähestyy, mä oon tosi nopealla askeleella. Mä näen ja. sen vaan niin kuin, mä säikähdin ihan oikeasti, että hei, mitä niin yksi mies oli halunnut antaa mulle siis kuohuviinilasillisen. Hän oli pyytänyt tarjoilijaa tuomaan kuoharilasillisen, että nyt koomikollekin. Joo. Mä olin valitellut jotenkin, että mä joudun olemaan töissä selvinpäin. Jo. Mikä on tavallaan se, että mä olen lähes autolla kuitenkin ajavia kotiin, että mä täytyykin Joo, olla jo. töissä selvinpäin. Että on vain niitä juttuja. Mutta hän ajatteli, mutta siis mä säikähdin, eihän kukaan tuu lavalle, no ei. ellet saa humalassa. Ja yhtäkkiä jotenkin kuvittele, että mä voin vaan kävellä tonne. Joo, varottamatta joo. ja sanomaan, että hei, täällä olisi sulle juoma. Ei, kun se käveli suoraan niin kuin tähän näin kiinni. Joo. Ja mä oikeasti säikähdin, että hei, apua, mitä? Joo. Joo. Mutta niin, se on jännä, me oltiin Suominaurassa perjantaina Kultsalla, ja sitten kun mä tein soundcheckia, ja se oli monitorit aika kovalla, ja mä sanoin, että voi ottaa vähän hiljemmälle, se Kohta, täällä on 1400 ihmistä mölisemässä sun päälle, niin ehkä tota, kannattaa pistää sitä kovemmalle. Sitten mä sanoin, että eikä me nyt lähetä siitä olettamuksesta, ei, Möli niin. se mölisee mun päälle niin. koko ajan. Niin. Ehkä kannattaisi. Mä olen, mihin mä oon tullut? Mut ei se ollut paha. Mutta siinä oli kans, mä ja. Olin ollut 30 sekuntia lavalla Suomen naurassa, kun mä huusin Mutta se iljeni. Se ja. on jäänsä, niin kun ne, uho, ja. ne huutaa sieltä pimeä. niin että mitä sä huudat siellä. Sitten se oli hetken aikaa Eteenpäin. Mut se on. ja siinä oli ja. sama, Ilari oli lavalla, niin joku tyyppi lähti vessaan. No Ilarihan teki se oikein että hei, minne sä meet? Laita mm -hmm. seuraaja, seuraaja se seuraaja, se valo seuraa se spottivalo, sitä tyyppiä. Ja sitten muuta keksu, tu tänne, tuu tänne sieltä. Mikä oli musta teki älytön. Ikään kuin Ilari yppäisi lavalla jo. tappelemaan jo. hänen kanssaan. Nyt kauhean matsi siinä sitä <laughs> pyöriä. Jo. Kumpi hakkaa kumman ja yleisö kerääntyy. Ilari murskasi hänet verbaalisesti sitten. kyllä. Mm. Siihen me pystytään. Öö. No kun ei aina pysty, se on musta <laughs> Ei niin, sinne just onkin. Ja sitten se, että vaikka sä pystysitkin, niin sitten se tilanne saattaa olla se, että ei, toinen on niin kännissä, että ei se taju. <laughs> niin niin, että niinpä. ei sillä ole mitään vaikutusta kehenkään enää. Sit on ja mä oon niinku kirjoittanut setin, niinku, että mulla on nämä jutut, mitkä niin. mä haluan kertoa. Niin, niin, aina kun sä sotket sen, niin tavallaan Mä en saa kertoa niitä, niin. mistä mä mikä on suunniteltu, että tämä show on. Vaan sitten se menee siihen, että se hauska, kun hän improilee humalaisen kanssa. Niin onhan se johonkin asti hauskaa. Mutta sitten kun se on ainut asia, mitä tehdään. Niin, niin... ei se sitten ole enää sit käytännössä. Joo. Mutta mun mielestä tämä pikkujoulukausi on vaikuttanut niinku paluu vanhaan. Sitten joskus kymmenen vuotta sitten oli samanlaista. Joo. Mä tämä. luulen, että siinä voi olla, että toi korona ehkä vaikutti, kun ihmiset on ollut niin niinku monta vuotta ehkä juhlimassa. Kyllä Joo. viime vuonnakin oli jo aika pahoja. Joo. Mutta nyt niin kuin jotenkin edelleen. En mä tiedä, taikka vaan ollaan taannuttu. Ehkä se oli jotenkin totta, että se korona vanhensi meidän aivoja sen kymmenen vuotta. Ja niin. Nyt me ollaan semmoisia vanhoja käpyjä kaikki, joilla niin. ei ole mitään, niin vaan näin niin että meillä ei ole mitään, mitään rajoja eikä käytöstapoja. Se voi olla vaan. <laughs> Mutta siis ihan että me niin kuin aloitettiin tähän sillä, että me niin kuin haukutaan kaikki no, yleisöt. Se on pakko. Pikkojoulukaudella. Ja avaudutaan. Ei kaikki me, vaan ne muutamat, vaan ne muutamat pahat jotka omenat pilaa. erotellaan täältä. Jotka mm. pilaa kaikkien hyvien stand-up-katsojien maineen. Kyllä. Kyllä. Johanna Tohni. Niin. Mä en tiedä, mistä sä oot kotosi. No mä oon siis tamperelainen. Sä oot tamperelainen, Uhu. sen mä tiedän, mutta oot sä siis syntynytkin Tampereen? Mä oon siis siellä syntynyt sä jo. Sä oot elinvuotta olen asunut ei kunnes muutin sinne Viialaan, niin pieneen just. kylään, josta, josta kerron aika paljon nykyään Niinpä. lavallakin juttuja, mutta... Okei. Missä päin siis, asut? Siis mä en asunut vaikka missä. Ah, niin. Me mun vanhemmat muutti ja muutti. Mutta ja. Hervannasta on ehkä okay. lapsuus, semmoset, mitä mä muistan. Niin mä aloitin ekan luokan pari viikkoa, niin me muutettiin sinne Viialaan. Niin mä asuin ne muutaman vuoden Hervannassa. Joo, joo. Se on sitä aikaa, mitä mä niin lapsuudesta edes vähän muistan. Okay. Mutta me ollaan Pispalas, Nekalas. Okay. Siellä Miksi te muutitte niin paljon? En mä tiedä. Ei ole mitään syytä. Siis niin, niin. Mun isä on vähän sellainen levoton. Se aina niinku etsiskeli jotain. Tämä on siis mitä mä oon niinku heiltä nyt kuullut. En ja. mä tiedä, onko se se totuus. Mutta aina, se, aina ne niin niinku jotenkin kokeillaanko. Tuota, no täällä. se aina, vaikka me oltiin muutettu johonkin, niin musta tuntui, että se lueskeli aina Niin, niin. Ne oli vaan semmoisia tyyppejä. No, Joo. Mutta sitten kun sä menit kouluun, niin sinne pysyitte siellä. Siellä Viilas me asuttiin seitsemän vuotta. Niin. Et se on pisin aika, mitä mä oon asunut yhdessä paikassa. Siis, tota, koskaan itse asiassa päivään mennessä mä en ole sitä aikuisena <sum> niin, että se on tartunut. missään joo, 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 Mä oon ollut tosi levoton. Niin kuin, äh, ei mulla ole mitään semmoista. Nyt me ollaan asuttu neljä vuotta tuossa talossa, missä mä nyt asun. Ja mä oon koko aika jo sillä, että no koskaan. Mutta eikö sä valita, että asutte jossain vähän kaukana? No me Uskon. asutaan, nyt me asutaan Kangasalla Joo. ja se on niin kuin Kangasalla ja Tampereen rajalla, siitä on 12 kilometriä Tampereen keskusta, eli tosi kaukana. Mutta on se silleen kaukana, että kun Tampereella ei ole, että jos se olisi Helsinki mm. ja sitten sä vaan niin kuin hyppäät kotipihasta ja meet, niin se on eri asia. Mutta meiltä ei to, niin, sä niin. ensin kävelet kilsan bussipysäkille ja Joo. näin, tai sitten sä ajat aina auto. Aika muuttaa. Taikka. Nyt se hervanta, kun sinne menee ratikkakin, niin se voisi olla hyvä. Sinne voisi olla että paluu hervantaa. No, niin. En mä tiedä. Ei se ehkä. Ei mutta mä oon ihan oikeasti kyllä vähän miettinyt sitä. No, en mä silleen tosissaan. Ei, mä haluan keskustaa, se on mun seuraava. Se, seuraava asunto tulee olen keskustassa. Siitä Joo. mä oon aina ja siellä mä en ole ikinä asunut. Okei. Okay. No miten tota, oliko sulla sitten lapsena, kun sä siellä Viialassa... Oli, <laughs> niin, niin. Mikä, mikä, oliko sulla joku, kun mä tiedän, että sä oot samalla kuin minäkin, niin teatteria tehnyt ihan Aika pienestä pitäen mm. kuitenkin, tai halunnut. Oliko se sulle sellainen, että minusta tulee mm. näyttelijä, tai oliko se joku muu? siis mä halusin olla laulaja. Laulaja? Joo, Okei. mä lauloin silloin. En ehkä ala vielä, yläastella sitten, kun me muutettiin jo Tampereelle, niin sitten mä aloin niinku laulaa koulun bändeissä ja En mä koskaan ollut missään, ei ollut Joo. mitään semmoista, niinku, mitään, että mun toisi viety laulutunne, ja jo. pianoa joskus ala-asteella tietysti, mutta... Mutta tota noin, niin siis siellä, siellä Viialassa, niin siellä niin kuin mä kyllä siis tosi tosi paljon. Mä kävin semmoinen säkä, että mun kolmosluokan opettajaksi tuli, niin kuin piti tulla sijaiseksi Kurkela Riitta, joka sitten jäi sinne Viialaan, Ja sitten tuli tosi iso tämmöinen kulttuurivaikuttaja Joo. siellä. Se oli siis opiskellut äh, draamalinjalla Tampereen yliopistossa. Joo. Hänellä oli äh, pieni poika, hän oli sen pojan Ja se tuli sitten niin kuin, tarvitsi töitä, tuli vähäksi no aikaa niin kuin sijaiseksi ja sitten jäi sille sinne Viialaan. Ja sitten koska oli teatterihminen, niin sehän siis perusti meille näytelmäkerhon, missä Joo. meidän koko luokka harrasti sit niinku teatteria. Yeah. Ja sitten tota, sit myöhemmin se perusti niinku, tai parasi sitä Viialan teatterin toimintaa ja sinne tuli niinku iso eu projekti, jolla yeah. ne saivat niinku ihan mielettömät niinku teatterikalusteet ja, ja ammattilaisäänivalohenkilöt okay. ja tämmöiset sinne niinku sit myöhemmin. Tämä 2000-luvulla, mutta silloin ja se niinku alkoi silloin 80-luvulla, että ja sitten Riitta niinku kaiken näköiseen esimerkiksi just Viialan oli tämmöinen sketsi niinku no. porukka, jotka pikkujoulukahdella esimerkiksi mäkin on ollut niinku vitosluokkalaisena. Minä ja Panasen Jari me käytiin ensin tämmöinen, kun Lampaada oli tämä muotitanssi, niin tota, käytiin tämmöinen Lampaada-kurssi. Ja sitten sen perusteella ei toki oltu paraita ainakaan minä lampaada tanssijana, mutta, mutta mä olin ehkä jotenkin, mulla oli suurin palo siihen. Ja sitten me oltiin mukana näiden sketsijutussa, joka oli tämmöinen lampaada sketsi, mitä silloin 80-luvulla oli. Ja ne oli niin, kuin, niin me kierrettiin tämmöisessä pikkujoulurevyyn joo. porukan mukana, niin kuin minä ja Jari sitten niin 11-vuotiaana. Lamp- joo, joo, siis siinä niin kuin, että se sketsi alkaa sillä, että me lapset tullaan siihen niin kuin tanssimaan samalla lailla kuin siinä musavideossa joo, oli se lapsipari. Sehän on lapsille sopiva tanssi. Joten... Se on tosi sopiva. Ja siis mehän on todellakaan näytetty yhtään siltä. Toki mä kuvittelin, että mä kerran näin sen videotaltioin niin ja häpesin sen jälkeen syvästi ja päätin, että mä en ikinä enää tanssi tuota, koska siis se ei todellakaan näyttänyt samalta kuin siinä videossa, <laughs> <laughs> mutta, tota, mutta se oli niinku kiva, että pääsi tekemään siis kaikenlaista. Meillä oli muutenkin niinku se opetuksessa ja meillä oli tosi paljon kaiken näköisiä. Me saatiin tehdä niinku musavideoita, no okay. niinku, me saatiin kouluta videokameralainaksi, että ja. me saadaan niinku kuvata itse. Se oli niinku joku projekti, ja, ja. vaikka musiikin liittyvä projekti, tai sitten me tehtiin niinku esitelmiä videokameralle ja, ja. Kaikkea tosi erilaista ja semmoisia kivoja luovia niin kuin opetusmenetelmiä. siitä lähti niin kuin se juttu, että se oli ihan se aika siellä Viialassa niin pyörii näissä jutuissa. Mutta sitten kun me muutettiin Tampereelle, niin kaikki se semmoinen teatteripuoli jäi. Ja sitten mä lauloin siellä koulun bändin kanssa ja, ja jossain kuoroissa tämmöisissä. Mm. Oh. Sitten mä ajattelin, että musta tulee laulaa, mutta ei musta tullut, kun mulla meni äänihuulet. Mihin? Mitä mit meni ääni? Joo, siis tai mulla tuli kyyhmiä äänihuulia oh, okay. ja sitten kun ne kyyhmyt sieltä hävisi, niin sitten ne niinku Eli okay. se, että tavallaan kun tietää, että mikään sieltä pitäisi tulla joo. sieltä suusta, niin sieltä ei tuu. Sieltä tulee jotain muuta. Sä et pysty niinku kontrolloimaan joo. niitä, kun ne ei mene kiittoisesti päästä niinku ollenkaan. Toi se, mikä mulla on aina ollut. <laughs> <Ne> ei oo <ole laughs> niin, mennyt niin. No ehkä se on joo. se ollut siellä Se voi kanssa. olla, että se on <laughs> se se Jostain se... syystä. Ihan eri ääni pitäisi mm. tulla, mutta joo, joo, joo. <laughs> ei tullut. Tässä So, mutta ei tarvitse aloittaa alusta. Niin. Hyvä. Tota, <coughs> Okei, okay, no missä kohtaa sitten siis kiinnostuisi teatterista? Mä, mä, kun teen mun hienoja taustatietoja, niin, niin mm. sä oot kuitenkin aika pian jo mennyt, ollut tota, muista sen paikan nimeä, mutta tota, opiskellut jotain teatteri Joo, siis no, mutta olihan mä 25 vuotta. Ai, niin... Joo. Niin Kato, kyllä mulla meni monta vuotta, että, että kun, siis oli ehkä siinä, kun me muutettiin Tampereella ja sitten tippui kaikki tämmöiset niin kuin sitten, sitten oli se, että mä tuun Viialasta, mä meen keskustaan joo. kouluun. No mä voi oikein? olla... Oli silloin joku yläaste. Mä olin kasiluokkalainen ja mulla oli serkku samalla luokalla, joka oli niin kuin kovis. Okei. Okay. Niin en mä voi mikään teatterin, jos se olisi silloin tai... Tuliko susta kovis sitten? Kyllä tuli jo. Okei. Okay. Silleen vähän... Että Et mä olin niinku jossain siinä niinku välimaastossa, mutta kyllä me, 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 oltiin, siis me oltiin välillä rokkareita ja välillä me oltiin hoppareita ja välillä me oltiin <laughs> mitä vaan. Tiedätkö, niinku, ja siis mehän pyörittiin ainoastaan vain jossain kaupungilla kavereiden jo. kanssa, että ei missään nimessä, niinku, että jos joku harrasti jotain... Niin... Joo. Please, hei, niin, totti, oikeasti, on että onko sinulla joku harrastus? Sieltä olitte röökin suussa, että se, jo. mulla ei ole ääni huuli. <laughs> <laughs> Just, aika se oli kunnon viskipassoja siinä vaiheessa. Ja, ja siis rajakattiin ja, ja ryypättiin ja joo, siis tämä oli se, niin se, ne monet vuodet no, meni siinä. No, luku. Niin on, siis niin. joo myöskin, että se kuka joo, joo. nyt ei olisi kyllä ne kilteimmätkin niinku niin urheilijatytöt päin. samoissa porukoissa välillä. No mitä sitten, kävit se lukio? Joo. Joo. että se, et oli se sitten se pelastu, tai tavallaan niin kuin, että mä menin ensin, mä en yläasteelta olisi päässyt lukioon, mä olin niin huono keskiarvo, että mä menin kymppiluokalle. Sitten kymppiluokat mä vielä yritin, mun haave oli päästä tykkiin, joka on tämä siis Tampere äh, Tampereen yhteiskoulu. Ja. Lukio eli, eli ilmaistaito. Ja. ja se oli silti siellä jossain eli vaikka mä en sitä kehdannut tunnustaakaan, niin, niin. mutta siinä oli niin kova keskiarvoraja ja sitten siinä oli hirveät harrastuspisteet Joo. ja mulla ei ollut semmoisia, koska mä en ollut harrastanut eikä ja. mä ollut missään niin virallisissa konservatorioissa tai, tai niin teatteriopistoissa ja. harrastamassa mitään vaan ei se enää se alasteen näytön, mä kerron, ei painanut siinä vaassa, kun on sit <laughs> jotain niin jotka niin hakee. Mä, sain, mä tiedän, että mä sain niinku suosituksia mun musa-opettajilta sinne, että totta kai että se on hyvä. Mut ei, ei mä sit otettu sinne ja se oli sitten taas, niin kuin meni monta vuotta eteenpäin ja sitten mä ajattelin, että okei, että ei, ei musta ole tähän, että mä en osaa aina, mä en pysty enää laulaan. Joo. Lukiossa sääni niin meni niinku lopultakin kokonaan Joo. ja mä olisin päässyt puheterapiaan, mutta en mä, mä sitten, mä ajattelin, että nee, niin, miten ei tästä kuitenkaan mitään tuu. <laughs> niin sitten mä jätin sen niin kuin moneksi vuodeksi, mä menin lukion jälkeen, siis ihan mä oon ollut aivan niin kuin mä olin yhden vuoden, kun mä ajattelin, että no en mä tiedä musta tulee sitten tarjoilija niin. Ja sitten mä olin myyntialalla siis monta vuotta okay. töissä. Neljä vuotta siis matkapuhelin myyjänä, niin mm. <laughs> Se oli, se oli, tota no, niin mä en pitänyt siitä työstä, koska mä en ole sellainen ja. ihminen yhtään. Mutta mä tykkäsin siitä ajasta. Se oli ihan siis crazy, tiedätkö, semmoista matka, tiedätkö, se kännykkä buumi, niin silloin, niin kun Nokia oli käsittämättömän iso. Sitten alkoi tulla erilaisia puhelinliittymiä, niin kuin, et, sitten me myydään siellä jotain liittymää ja, ja, ryypätään. <tosilta> ja eritysti, että tota näin, sitähän se oli ja sitten joka viikko niin kuin lähdetään jollain porukalla syömään gin <tosilta> ja sitten hirveät bailut. Ja mä olin kaksikymppinen silloin, se oli niin kun mun mielestä ihanaa elämää, <tosilta> että ei siinä mitään. Siis niin kun, mä pääsin hei formuloihin matkalle, kisamatkalle, pääsin. kun mä niin kun voitin semmoisen yhden kilpailun, Kato, en mä mm. voittanut sitä, mutta sit mut arvottiin mukaan, kun mä olin niin varmaan hyvä <laughs> ryppy seuraani <laughs> nähtävä, että arvotan toi että oh, niin tänne. Niin, että tavallaan se oli niinku kiva, se olisi ollut oikeastaan ihan samassa, mikä se työ olisi ollut, mm. jos se olisi ollut hyvät joo, bileet jo, jo. aina jälkeen. Joo, niin se oli hyvä. Joo, jo, jo. joo. Ja siellä oli sen hei, samanlaista porukkaa, niin kuin saman ikäistä suurin joo, jo. piirtein. Kaikki, kaikilla oli niin kuin bileet tosi usein mielessä, että – ne oli niin kivat vuodet siihen, kunnes mulla sitten tuli se mitta täyteen. Mä, mä en Joo. halua tällaista elämää, mä haluan jotain muuta. Ja sitten mä uskalsin hakea ö, kouluun. Joo. Mä ensin harrastin jossain, tai mä jossain, niin kuin Teakissa oli avoimen Joo. yliopiston opintoja, siis Tampereella järjestettiin. Joo. Ja tuota, anteeksi, mä röyhtäilen. Ja sit Ei, se haittaa. Mun hiuksia. Irrottelet hiuksia ja tänne lattialle. niin, <laughs> <laughs> <mun> tuli <laughs> kyllä. Niin, niin. Ai vitsi, mä olen Niin, niin mä olin siellä Teakin avoimissa ja, ja kävin muutaman kurssin siellä ja sitten joku kuuli, että hei, on tämmöinen kuin legionateatteri, että sinne ja. pääsee kuka tahansa harrastaan teatteria. En mä edes tiennyt. Ja. en mä tiennyt, niin ei kukaan mulle kertonut, että voi olla harrastaja teatteri, että sä voit itse, niin. kuka tahansa pääsee mukaan. Ja sitten joku tiesi sitten Legionan teatterista, no mä menin sinne, sehän ei ollut mulle, sehän on niin syrjäytymisvaarassa. Joo, se on vähän ja... raffi semmoinen. Joo. Joo, ja sitten mä niin pidin ihmisistä ja se oli tosi hyvä vuosi ja sitä kautta mä sitten menin eteenpäin sinne Päivälän kansanopistoon, mutta eihän se niin kuin, että et mä olin töissä käyvä kuitenkin Joo. ja, ja mun, mun lapsuus ei ole ihan samanlainen jo. kuin monella heistä, että, niin, niin. että en mä niin kuin ihan siihen porukkaan kuulunut, mutta sieltä niin kuin sitten nämä... Koskela Virpi, joka siellä oli yksi vetäjä, tai niinku tavallaan legionoteatterin siis perustaja, niin opetti just silloin Päivylän kansanopistossa joo. sitä nuorten teatteriohjaajan Ja sinne mä menin sitten niin, 2002, juuri. eli 21 vuotta joo. Ja no. siitä lähtien mä oon ollut. Siitä lähtien. Niin mä katsoin, että opiskelu, Tampereen yliopistossa kuitenkin. Siis mitä se oli, draama. Teatteri ja draaman tutkimus, joo. Niin, nimenomaan. Ja sit sä tietysti TIO myös, niin kuin minäkin. Mm. Totta, mutta minä vuonna sä valmistuit. Teatterilmaisuojelijaksi. Ja 2015. Niin eli me ei oltu samaan aikaan sitten. Ei, ei oltu. Joo, kun mä valmistuin jo 2008. Niin... Joo, ei joo, sitten. kato mä aloitin vasta 2011. Joo, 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 joo. Mä kävin ensin ton, mä menin 2006 yliopistoon ja valmistuin sieltä 2012. Ja sitten siinä vähän niin kuin päällekkäin olin myöskin tuossa Joo. Sitten just eri lailla, että mennään ensin yliopistoon ja sitten ammattikorkeakouluun. Joo. Kato, <laughs> siinä oli vähän tämmöinen, tietää, että kun... Yliopisto on kuitenkin, tai se on niinku teatterin raaman tutkimuskoulutus. Niin, mä halusin olla niinku taiteilija. Mä haluaisin jonkun semmoisen, niinku, että joku, joku, tota niin todist, tai joku todiste itselleni, että mä oon nyt päässyt tämmöiseen kouluun, jossa edes jotain merkitystä että mä oon taiteellisesti jotenkin lahjakas. se on yllättävän tärkeä. Mullakin aina, kun mä oon teatteritaiteen maisteri, joku erehtyy sanoa, että niin sä oot teatteritieteen maisteri. Mä kun että mitä mulla ei ole minkäänlaista tietoa. <Ja, mulla on vaan taitoa. Joo, mutta ei mullakaan ole siis edelleen, että mä oon kuitenkin maisteri teatterin niin, tutkimuksesta. Ja mä ihan että Mutta sä oot hyvä tutkija. Joo, mä oon tosi hyvä tutkija asioita teatteri ja draama. No mutta impro sulla tuli tosi nopeasti siinä. Mä katsoin, että mm -hmm. kuitenkin jo ja kaikkialla jo niissä Tampereen vuosina. Joo, ja siis impro tuli mulla ihan ekana. Se oli silloin okay. jo siellä 2003. Kun mä olin siellä päivällässä, niin mä menin ekalle improkurssille silloin. Ja tämäkin on ihan älytön jos vähän rakastan improa Olen Joo. tehnyt sitä siis parikymmentä vuotta ja tota, teen edelleen. Ja olen opettanut sitä paljon. Mutta siis se, että mistä se lähti tavallaan, on ihan Niinku maailman oudoin juttu, että mulla siis silloin semmonen poikkis mm -hmm. ja mä olin siellä Legionateatterissa ja me oltiin tehty siellä jotain improja. Ja, ja sit mun ystävä Irina, joka on edelleen mun ystävä Irina, niin silloin tämä mun poikkis Sami kysyi Irinalta, että onko Johanna hyvä? Joo. Niin sit Irina... Irina jotenkin ehkä diplomaattisesti yritti jotenkin, sitten sit siinä niin kuin vaan nopeasti, no ain, se on impro, ainakin se on improissa tosi hyvä, ja. koska mä olin jotenkin semmoinen, mä olin nopea, mähän olin siis täysin kaikkien, jos ajatellaan niin kuin mikä on hyvä impro ja mikä on hyvä impro, ja. niin aivan niin kuin täysin päinvastainen, mä olin aivan hirveä niissä tilanteissa, mä niin kuin en yhtään kuunnellut ja. muita, mä jyräsin ja äh, verin mattoa toisten jalkojen alta ja olin niin hauska kaikkien ja. kustannuksella. Mutta tota... Kuulostaa ihan mun improvata. <coughs> joo, Nyt se teki vaikutuksen niin kuin iridaan. Ja sitten se, että kun mä kuulin niin kuin sen, että musta sanottiin, että mä oon hyvä jossain, niin mä lähdin niin kuin, että okei, joo. että on sitten se. Joo, joo. Mä niin kuin jotenkin aika nopeasti huomasin sen, että ei se näytteleminen ei ole mun vahva. Että mä en ole siinä niin hyvä, että mä pääsisin koskaan teakkiin tai joo. nätyyn, joka tässä maassa melkein tarvii mm. käydä, että susta tulee oikeasti näyttelijä. Niin tota, sit mä ajattelin, että okei, mä oon hyvä tossa, niin mä menen tuota kohti ja sit se lähti siitä. Että joo, joo. mutta mä oon kiinnostunut, sä oot käynyt siis myös jotain tämmöisiä kursseja siis Chicagossa, Second Cityssä. Joo. Miten se on mahdollista? Siis sen verran pitäisikö nyt selittää, mikä Second City on? Second City on siis erittäin legendaarinen. Mm. Myös impro joo. ja käsikirjoituskoulu, koulu, Comedy Writing School. Joo. Ja tota, siellähän nyt on käynyt Steve Carellista. Niin joo, siis o, hyvin moni SNL kaikki. Ja, ja niin, jo, juu, joo, joo. Si ensin niin kuin olleet siellä ja sehän on 70-luvulla perustettu, vai onko jopa 60-70. Niin tota, Sier, nehän järjestää ihan siis, Heikki, sinäkin voit mennä sinne. Ei minä voit. En minä voi, minä osaa. <laughs> siis mä hain ja, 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 pääsin, mutta ei se, kyllähän sinne pääsee, mm. kuka vaan haluaa mennä. Se, mikä oli ihan asia, että mä sain sinne stipendin heiltä, niin että ne makso osan kurssimaksuista. Okay. Se, koska sitten kun tulee täältä Euroopasta, niin siinä on yllättävän paljon kustannuksia. M kieltämättä. Tuommoisessa reissussa. Mitä siellä sitten niin tehtiin? Kauan salitsi? No, mä, olin neljä viikkoa. Neljä viikkoa. Joo, niin, 2016. Se on niin, joo, jo. joo. siis siellä se on niinku tavallaan, että muistaakseni siellä voi käydä niinku kuusi, ykkösestä kuutoseen niitä kursseja. Niinku, jos sä asut siellä, niin sitten se yksi mikä on mulla ja. viikon kurssi, niin se kestää oikeasti ehkä vuoden, ja se Joo, käydään niin kuin kerran viikossa, niin, tai niin, jotenkin niin. näin. Ja. ja meillä se oli monen tunnin opetus per päivä, ja. mutta ne on tosi tiivistetty ja tietysti, ettei ja. sitä ihan voi verrata siihen. Ja sit se, että päästäks se kutonen on sit tavallaan se, että sit sä oot jo niin kuin näyttelijänä niiden Sin Second City", niin kuin prokkiksessa, jotka on tosi huikeita. Ne on niin kuin ja. sketch comedy show, jotka tehdään tosi taitavasti. ja, ja. Ja ne on hirveän älykkäitä ja ne on hirveän lahjakkaita ja ihan älyttömän hyviä. Niin kuin, ihan rakastuin siihen niin kuin, tapaan tehdä. Mutta siellä opiskellaan ihan siis tietysti, niin kuin perusasioista, että miten niin kuin, se sketsi rakenne. Että mikä se on se sketsin rakenne ja miten ne tavallaan kaikki sketsit pitäisi mennä. Ja, ja mitä eri muotoja. sitten me opeteltiin niiden sen shown rakenne ja, ja. Mi miksi eri sketsejä kutsutaan ja, ja sitten että näin, jos sä teet näin, niin sä saat hyvän ja toimivan shown. Niin just. Ja eihän se nyt ihan niin mene tietenkään, mutta <laughs> siis se, että tavallaan niin kuin silloin kun mä tulin sieltä, mun haavehan oli, että mä haluaisin samanlaisen porukan löytää, että, että et, et, niin kaikki olisi jotenkin samalla autopituudella. ja koska siis siellähän ei tarkoiteta sitä, että jos mä oon niin käsikirjoittaja jossain showssa, että sitten mä kirjoitan että tänään. ja te näyttelette nämä. Vaan se tarkoittaa sitä, että, että Koko jengi käsikirjoittaa ja sitten niitä kokeillaan, niitä ideoita. Ja. ja sitten kun me ollaan kokeiltu yhtä sketsiä, niin sitten me lähdetään improileen siihen, ja. että miten tämä saisi hauskemmaksi. Siis se kirjoittaa uudestaan varmaan kymmenen kertaa ja. se yksi sketsi. Ja sitten loppujen lopuksi sille ei ole enää kirjoittaja, että se on meidän ja. kaikkien, ketkä näytellään siinä. Ja meillä on niin kuin oikeus tehdä, kokeilla erilaisia ja. juttuja tälle mun hahmolle. Ja niin kuin vaan parhaat, nehän kirjoittaa ihan käsittämättömän määrän sitä yhtä showta varten. Ja sitten suurin osa hylätään ja sitten ne niin, niin. parhaimmat otetaan ja... Ja se niin kuin muokkautuu sillä lailla, tavallaan ei ole, ohjaajana on yksi, jonka täytyy olla vähän niin kuin Joo. sitä kokonaisuutta ja näin, mutta ei ole niin kuin sellaista ohjaajaa kuin mitä ajatellaan, että teatterissa niin, on niin. joku ohjaaja. Ja se vaikutti niin kuin tosi hyvältä, toimivalta, kiinnostavalta, hauskalta, mutta hirveän vaikea tuoda se tänne sitten Joo. Suomeen kerran kokeilin Ja... Se ei mennyt hyvin. Ei se, ei se ihan niin mennyt kuin mitä mä ajattelin, että Joo. se olisi voinut mennä. Mutta se olisi tarvinnut, että se kaikki, kaikki niin kuin tietää. Niin että tämä on se meininki, että tätä nyt lähdetään kokeilemaan. Mutta, mm. no, no, missä vaiheessa olet aloittanut, siis mä katsoin niin 2012 stand-upin, mutta tietysti siinä vaiheessa olit esiintynyt jo vaikka kuinka. Joo, ja sitten mä olin siinä Pirjon kurssillakin jo niin 2010. Kun mä muist, no, kun mä että mä näin sut jo aiemmin, joo. mutta sitten sä niinku tavallaan et aloittanut, mutta aloitit No joo, tinkin. mä tein niinku muutaman keikan ja sitten sit mä sain jonkun Palautteen, joka jo, jotenkin osui minua johonkin arkaan paikkaan. Sä olet ihan saavava edes tykkää tästä ja näin. Millainen palaute se oli? No, se oli joku mm, semmoinen, että ne, jotenkin mulle sanottiin niin kuin keikan jälkeen, että taas kun mä kuuntelin sun juttuja, niin mä mietin, että jaksaisitko tällaisen välitysten edes kuunnella. <tos> <tos> että, ja jotenkin, niin kuin, jotenkin niin kuin näin. Joo. Ja se ei ollut, ollut mikään siis hirveän hyvä keikka, niin, mitä niin. tapahtuu aika normaalisti alkuvaiheessa, joo. jos se on ollut mun neljäs keikka. Joo, joo. Että, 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 ehkä siitä pitäisi antaa mitään palautetta no niin kuin välttämättä juttujen sisällöstä, joo. vaan sanon vain, että jes, jatka, jatka. Niin, kun mä sain tämän palautteen siinä vaiheessa, niin sitten mä päätin, että en mä että, että antaa olla, että ei musta tähän näin. Että, ja, ja nämä ihmiset ei jotenkin, se oli tosi vaikea niin kuin tutustua mun mielestä siinä vaiheessa muihin open micien ne oli hyvin erilainen kuin mitä se on nyt, että suurin ja. osahan oli siis open ja sitten jos oli ammattilaisia, ja. niin ei hän niitä näkynyt missään treeniklubeilla, no, ei, joo. kun nyt ja. päinvastainen tilanne, että siellä treeniklubeja pyöritään Niinpä. melkein pelkästään ammattilaiset. Mutta joo, sitten mä ajattelin, että tätä enää Ja Sitten vuosi siitä, niin mä näin Anitta jossain ja. itse asiassa Pekka Haaviston presidenttilaisuudessa okay. tämmöisessä, jossa Anitta oli keikalla siellä, mäkin olin keikalla siellä ja Mä oltiin niin haavissun tukijoukoissa 12 vuotta sitten. Ja tota, sitten se kysyi, että onko mä vielä tehnyt stand -upia? Ja mä tein en mä enää. Sitten se vaan jotenkin oli sillä, että no, senhän voi aina aloittaa, aloittaa uudestaan. Niin. Sitten mä että niinpä. Ja sitten mä laitoin sinne samana iltana miestiin, että voinko mä tulla sinne huurupiiloon sinne sun klubille. Ja sitten mä niinku, kuin... sitten mä aloin tekemään. Joo. Sitten mä päätin, mä päätin silloin, että, että jos se menee hyvin, se keikka, niin sitten mä panostan tähän joo. ihan täysillä. Ja sitten mä aloin tekemään. Niin. Aika hauska tämä Anitta sanoi sen, koska te tehnyt sen kanssa, että te olette vuosia sitä tosi, mm -hmm. onko se tosi muijat? Muijat ja tosi muijat. Muija ja tosi muijat, muija muija. Ja tosi muija. Hei, tosi muijat, joo. muijat ja tosi muijat. Heikki, muija. Ai, se niin se tunnet niinku... mut niin, kuin... niin hyvin. Sä tiedätkö, mä muistan tosi, se <laughs> on joka juttu. Oliko se Oliko joku? Tämä, tämä, se Mikä tämä? Miten se meni väärin Hetkinen. Olet? Kuka, tavattu joskus? Kuka oli Anitta? <laughs> Niin, no, hyvä. Öö, mutta hyvä. mutta hyviä se lähti sitten, koska siis, eikö sä ollut jo hetkinen? Sä olet ollut vuoden tulokkaas vuonna 2012. Niin. Ja, niin kuin saman tien. Mm. Et aika hyvihän se sitten. Niin joo, lähti. joo, joo. Ei mulla ole yhtään mitään valittamista. <laughs> että, että mä pääsin heti tosi <laughs> hienoihin ja isoihin juttuihin. Mä olisin vuoden tulokkaassa sinä vuonna. Ja sitten naurun tasapaino oli. Naurun tasapaino oli seuraavana niin. silloin 2012 mä olin myös siinä... Nelosen Radio Aallon vuoden koomikko, se sama kissa, missä sama, säkin olit. Sama, missä oli, ja, joo, missä mä putosin. Ja, a, a, se oli alijärkkää. Alijärkkää, joo. joo. Mä muistan, siinä oli se impro. Muistan, se oli just se. Muistasi, se ja mä, mä muistan, että sinä ja minä, me kokeneet improilijat, niin me oltiin aivan. Joo, me oltiin ihan pihalla. Joo, ja jotenkin ihan niin kuin kumpikin se. Koska siis siitä, kun ei sitä, ei sitä näin pidä tehdä, että ei mitenkään niin. selitetä kellekään mitään. No, sulla meni paremmin, mä putosin siinä, mä muistan. Okei. Okay joo, se oli se. Joo, joo. Se oli kyllä jännä kokemus. Joo. <laughs> <laughs> Joo oli. no, mä olin unohtanut koko kisa. Nyt, ja. Niin se piikokissa vielä. Kaikista piisissä. paikoista siellä ja. pyöritään ja aina joku lähetetään kotiin ja, ja. ihme meininki. Joo, mutta mä olin tosi monessa kisoissa silloin alussa. Ja. Mä olin, si mä olin niinku jo keväällä ollut. Mä olin keväällä ollut siis tuo palatsilla järjesti, Tom, Tommi Tuominen järjesti sinne kanssa jonkun kisan, jo. missä mä pääsin kolmen parhaan, tai mä olin niin kuin kolmas, mikä jo. oli mahtavaa, koska mä olin tehnyt 13 keikkaa niin, yhteensä. Niin. Ja sitten mä olin Kong-showissa tomaateilla, ja siinäkin mä olin tehnyt niin kuin joku 14 keikkaa jo. tyyliin siinä vaiheessa, ja sitten mä pääsin siinäkin niin kuin sille, se oli se muuten, missä säkin olit, siinä oli se, kun sä radionovaa voisiko sitä laittaa kovemmin. Se hammaslääkäri-juttu, jo, jo. jo. joka oli sun ennätys, mutta olitko se 20 sekkaa? Joo, 40 sekkaa missä 40 sekkaa, meni jo. Jo. Joo, se ei ollut mulle hyvä vuosi kilpailujen suhteen <laughs> oli 2012. <laughs> no ihan, no, kun mä tuun muistamaan, että niin mä pärjäsin tosi hyvin. Mä olin just ja, ja heikki ne olin... samat kilpailut, missä olit jo no, kokeneena. niin, kun tuli vielä julkiseksi mä se tulos siellä jotenkin jossain koomikko-ryhmässä, jo. ja, jo. ja sitten kun mä katsoin, sitten sit mulla se, kun mä olin ainut, joka ei päässyt niin kuin edes lähellekään minuuttia. Joo. Se oli jotenkin, se oli kauheaa. Mä olin vielä voittanut edellisenä vuonna Helsinki Comedy Festivalin Kongshownia jonkun kasinotalentia vuoden tulokkaan. Niin sä olit vuoden tulokas, totta Mä olin tosi hyvä näissä kisoissa ja yhtäkkiä. Mutta jos sä haluat yhtään lohdutusta. En niin, mä tarvitse kyllä. Okay, <laughs> mutta no, mut mä lohdutan sanoa vähän, koska mulla oli tämä mielessä, kun mä olin tulossa tänne, että silloin kun mä oon äh, päättänyt, että mä alan tekemään stand-uppia ja halunnut alkaa tekemään sitä. Ja sitten mä kävin kattoon yo talolla joo. Ja, sitten sitten että kun mä käyn kattoon niinku treeniklubi iltoja, joissa jotkut on tosi huonoja, niin aina niistä tuli olla semmoinen, että joo. todellakin pystyn tähän. No, ja sitten sä tulit lavalle ja sitten mä olin sillä että en mä tollasta pysty tekemään ollenkaan, että miksi toi on noin hyvä. Että tuli semmoinen olo, että okei, ei musta ole tähän näin, että en mä pysty tollaseen kuin Heikki Vilja. Niin, mutta sitten sä murskasit niin. mut Kongroossa. <coughs> <coughs> ja Aallon niin. vuoden koomikkokisassa. Siinäkin. Mä pistän ton kyllä ylös, että 30, leikkaa klipiksi, en pysty samaan kuin Heikki Vilja. <coughs> no mutta okei, okay. no mutta sitten sä aika nopeasti kuitenkin, mun mielestä sä niin ylitit tällaisen niin ammattilaiskynnyksen, mikä se onkaan, mutta aika nopeasti rupesit tekemään mun mielestä niin kuin ihan täyspäiväisesti käsittääkseni keikkoa? Mm, joo, 2013 oli vie, Siis kyllä mä tein keikkoja joo. paljon jo niin kuin heti silloin alussa, että en mä, en mä vie 2012 onneksi. Niin, niin. Mä olin jossain, mä olin Tuusulan päämajalla, mä olin joo. headlinerina sinäkin vuonna. Se oli kyllä hieno paikka. <laughs> se oli hieno paikka, <laughs> mutta mä pärjäsin sieltä. Mä, mä olin jotenkin tuolla siis... Räkälä, että on ollut mun juttu silloin varsinkin alkuvuosina. Ja tota, sitten tota noin, niin 2013 oli se... se naurun tasapainon vuosia jotain siinä sitten jotain keikkoja tein. Mutta 2014 alkoi olemaan, silloin mä olin jo aikalla kiertueella. Niin just. Mä olin per kiertue. Ja niin tuota, se on se Haapala ja, Haapala ja Kososa, Kososa ja kiertue, ja minä, joo. Minä niin tota, eihän mun olisi kuullut millään kiertueella vielä siinä vaiheessa olla. Että <laughs> Nyt kun mä katson niinku taaksepäin ja, olen on tässä välillä niinku siitä puhunutkin ja kirjoitellut johonkin ryhmään, että et miten se niinku vertautuu. Toki haapala oli tehnyt mua vuoden pidempään. ja on ollut niinku sen kokeneempi niin, tavallaan. Niin. Mutta se, että Antilla oli kyky improta, mitä mulle ei ollut. Eikä oikeastaan edelleenkään niinku noissa stand-up-keikoilla. Niin tota, se pärjäs siellä kyllä sillä tavalla paremmin. Ja sit mä oon niinku nyt puhunut siitä, että monesti näkee lainapeissa, että on ammattilaismiehiä. Sitten on open mic-naisia, joka vertautuu aina sille yleisölle vähän silleen, että häh, että miksi, olipas nämä naiset huonoja. Ja Joo. Eihän nyt enää kukaan tule sillä, että näkee ekaa kertaa sitä, läpi, eikä koskaan näin yhtään toista naiskoomikkoa. Että ei se nyt ole sellainen tilanne kuin ehkä kymmenen vuotta sittenkin mm. saatto olla. Mutta silti vähän sillä tavalla, että... Et mik, miksi me halutaan laittaa vastakkain niin tämmöiset. Mutta se oli sitä aikaa. Ja mä... sitten toisaalta taas se, että mä oon hirveän kiitollinen, että mä olin niin. sillä. Mä opin tosi paljon. Niin kuin kehityin varmasti joo. myös siinäkin, ja, tai no jos se nyt siinä, niin ainakin sen jälkeen joo, niin kuin niistä kovista kokemuksista ja, ja näin, että joo. Teidän sitten ottaa Anitan kanssa siihen muja ja tosi muja juttuihin, niin joku open mic-mies aina. Niin sanoen. olisi ja pitänyt, pitänyt joo. Kaikki se, joo. vitsi, miehet Noin. ei ole hauska. Ei ne osaa mitään. Ei ne kyllä Ei, ne ei ne näkee, tuloa. ettei ole Heikki Vilja tuossa. Joo. <laughs> se olisi kyllä pärin. Oh. Joo, niinpä niin. Joo. M joo. Mutta silloin, ja oikeastaan 2016 varmaan on ollut se vuosi, sit mä jäin kaikista opetustöistä pois. Mä niin sä opetit niin kans improja teatteri, teatteri mitä nyt, kaikkia esiintymistaitoja ja muita, niin se oikeastaan, että, että sit mä aloin tekeä Anittan kanssa meidän kesäkierto, joka jatkuu edelleen, <hysy> <hysy> niin tota noin, niin. Se oli ehkä semmoinen, että silloin mm. mä siirryin siihen, että nyt. Mutta se on hyvä tuommoinen kesäkierto, joka jatkuu edelleen. Musta tykkää noin, nytkin mäkin olen paljon tehnyt haustalan kanssa noita, sitä se, että eihän tämän tarvitse jäädä tavallaan pois missään vaiheessa. Mm. Niitä voi tehdä aina silloin ja. tällöin ja niin kuin jatkaa. Ja se on musta tosi kiva, että sama että niin kuin sulla ja Anittalla. Tiedätkö, että aina voi silloin tällöin. Olisiko nyt hetki? Olisi. Ja, ja niin kuin, se on kivaa. Niin on. Ja sitten se, että kun meilläkään ei ole, eikä varmaan teilläkään niin fiksattu se, setti mitenkään, että nyt tämä, että se on ei. eri asia, että jos on niinku teemallinen soolo, joka ei, ei. käsittelee jotain tiettyä, joo. niin kuin nyt mulla toi huonosti käyttäytyvä tämä niin, niin, niin. niin, sitten mä voin niinku mitä tahansa juttuja no, siihen että se on tavallaan joo. se aina se sama. Ei, ei, meillä on enemmän silleen, että se tavallaan, niinku, että meidän setit voi muuttua miten vaan, että konsepti pysyy joo, sinänsä, että, se, että, että niin kuin ollaan yhdessä ja erikseen ja sitten yhdessä ja niinku ne tavallaan säilyy. Mutta. Niin se on yhdessäkin. Siinä. Joo, joo, joo. Me aloitetaan yhdessä ja lopetetaan yhdessä. Ja se aina vaihtelee kauan se kestää lyhyimmillä eka alku kestää, kun ollaan yhdessä viisi minuuttia siinä lavalla ja sitten lopuksi vaikka viisi minuuttia. Sitten pisimmillään saattaa alku menee vartti yhdessä ja lopuksi 40 minuuttia, että se, se vaihtelee. Ja. Ei nyt 40 saa, ei me niin pitkään voitu ikinä tehdä, koska sitten taas olisi mennyt <coughs> niin pitkään. Mutta mut sen niinku huomaa, että se on niin paljon yleisöstä kiinni ja sen hetken fiiliksistä ja jo. siitä. No. no niin, sellaista. Sellaista <coughs> sitten. No kun sä oot tehnyt niin paljon, mutta nyt kun ruvettiin, ei mennä vielä tuohon huonosti käyttäytyviin äiteihin, koska, koska, se on mulle erikseen. Mutta sitten Mars ja Venus, sitä sä oot Rikun kanssa tehnyt vaikka kuinka pitkä. Onko nyt niin. versio versio.6.0? Ka versio kakkonen vasta ja siis seitsemäs vuosi. Joo. se niin, Seitsemäs kausi, niin ku, kuusi vuotta tuli täyteen nyt tuossa syksyllä. Niin ku... Mutta se on myös nimenomaan, kun puhuttiin, on tavallaan teemallinen. Joo, Joo, se on teemallinen. Se, vaikka meillä nyt onkin niin kuin tietysti esitys muuttunut, se ykkönen muuttu ekan kahden vuoden aikana aika paljonkin. Tai ei nyt siis paljon, mutta mm. sieltä saattaa, että kun se on niin koostuu, se on stand-up-rutiineita, tai niin kuin, että kun on esiintymisvuoro 3-5 minuuttia ja. kerrallaan, niin tavallaan sit se on se, sen oma rutiinin sisällä, mähän voi niin niin, vaihtaa, niin. mä oon jouduttukin tekemään, ja on haluttukin tehdä, niin kuin, jos se on jotain, mitkä ei nyt selkeästi toimi, mm. niin sitten jotain uutta tilalle, ja, ja. näin, niin tota, Joo, mutta siis silti tavallaan se show pysyy samana. Ja eikö se ole että se toinen aina odottaa siinä vuoroaan tavallaan, että se joo. on koko ajan nähtävillä Joo, ollaan lavalla yhtä aikaa, joo. <laughs> joo, ja se oli oikeastaan pakko tehdä niin, no. koska siis se, että me puhutaan toisistamme ja me puhutaan toisistamme ei välttämättä niin kauniin sen sävyyn joo. tavallaan. Tiedätkö, kun sä roustaat sitä sun kumppania ja teet joo, jo. siitä niin kuin, ja meidän parisuhteesta, niin se, että yleensä täytyy nähdä, että tuolla toiselle tämä on täysin ok. Niin, ja niin. me niin kuin tiedät, sä se <laughs> kaksi jo. tuntia lavalla. <laughs> niin kuin kuultaisi ensimmäistä kertaa. Joo, joo, jos muuttaa jotain, Kyllä. niin saa hyvän reaktionkin sille, mitä? <laughs> Mutta siis se, että koska me kokeiltiin sitä, Rikuhan olisi halunnut, tai Rikun ajatus oli alun perin se, että et ei jaksa olla siinä sitä kahta tuntia, rankkaa, <laughs> että on parankkaa. Että että tota noin, niin <laughs> mitä helpommalla sen parempi. Että sitten voi ainakin, niin kuin, että meillä oli kääntyvät tuolit, että toinen voi kääntyä siellä joo. ja vaikka lukea muistiinpanoja tai joo, jo, jo. mitä haluat tehdä siellä nyt sen kolme minuuttia. <laughs> niin tota, ei se toiminut yhtään, se oli joo. ihan hirveää että... Niin on se vähän sitten se on... Joo, että ne on niin kuin silleen, että hei, kun ei ne voi tietää, niin kuin, että jos toinen vaikka itkee siellä tuolin takana. <laughs> niin aina miksi Riku, kattokaa, riku, idioita, riku aina tietysti. kääntyy pois tuolella, kun hän itkee. Joo. <laughs> Yleensä on hirveän julma Niin. Ja yleensä se oli niin, että mä tunnuin julmalta jotenkin yleisön mielestä. Tai ehkä mä olin julma. Riku paljon pehmeämpi. Mutta... Niin jotenkin jännä, kun Riku käsitti sen väärin. Hän aina vaan kehusua sua. <coughs> <coughs> oh. Just. Ja mä sille, että tosi helppohan tässä on niin hymyillä <coughs> yleisön näiden. <coughs> hide those fucking tears. ja... <coughs> <coughs> Oh. No, mutta onko se ollut autoa, siis nyt, niin kuin, en mä tiedä, sä oot puhunut varmaan niin paljon siitä, mutta mit miten se niin kuin työskentely noin niin kuin puolison kanssa jotenkin, mä vaan mietin, että tuleeko sulla ikin semmoinen, että nyt on komedia jo ihan, niin kuin, tiedätkö, että ei tavallaan pääse pois siitä edes kotona, vai onko se niin, kuin, että se vaan niin kuin hukkuu arjen alle, Joo. tuli vaan mieleen? Siis mä en ihan varma, ymmärsi, no, siis eikö tuli vaan mieleen, että kun olet joku, tiedätkö että on joku toi ja sitten pitäisi kehittää sitä settiä. Ja sitten oi, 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 ja nyt mä menen onneksi kotiin, niin mä voin hetki ottaa rauhassa. Niin, kun siellä onkin se toinen, joka on se. hei joo, nyt kirjoitetaan tämä Joo, paremmaksi. siis herra jästäs, tämä oli kaikista vaikeinta tässä. Joo. Me ollaan nyt, me ollaan oltu yhdessä kohta yhdeksän vuotta. Joo. Kahdeksan ja no kuitenkin, eli kauan. Minä sanon liian kauan koska aina, aina pitää <coughs> jotenkin sanoa siitä jotenkin niin roostata, en, eikä voi sanoa sille että ihana pari vaan. aina jotain. Ah. No, joka tapauksessa äh, nyt on alkanut oppia siihen, mutta ne ekat vuodet tässä varsinkin, kun me tehtiin tuota mars 2017 ja siinä oli kaikenlaista muutakin elämässä sillä hetkellä, niin se oli tosi, tosi vaikeaa, koska siis me ollaan täysin eri rytmisiä ihmisiä. Minä ja. herään aamulla aikaisin ja mä oon tehokkaimmillani ennen 12 päivällä, jonka jälkeen ja. mun niinku vireystason laskee jo merkittävästi. Ja no sit tulee esitys, mä jaksan sen keikan, mutta keikan jälkeen mä oon aivan poikki ja... Jos mä lähden vaikka vaik syömään ja vähän juomaankin jotain, niin mä en todellakaan halua keskustella ja, siitä ja. keikasta enkä siitä, että miten mä voisin kehittää mun juttuja. Mä en ja. kiinnosta keskustella komiikasta vai muista asioista. Se riku on täysin päivästä. Ja. Se ei pysty keskusteluun ennen puolta päivää. Ja. Ja niin kuin sitten sit se niinku kierrokset nousee iltaa kohti ja sitten keikan jälkeen se haluaisi todellakin. Et se oli joka kerta, kun me ajettiin keikat kotiin, niin se sanoi, että hei, se voisi siinä kohdassa kokeilla muuten, jos tämä toimisi jaa. paremmin. Sitten mä olin aina sellainen, että mä en halua mitään palautetta. <laughs> Et ne oli, se oli kaksi vuotta meni ennen kuin, niin kuin, jaa. Ennen kuin hän usko <laughs> että mikä toimintatapa on oikein, jaa. niin se mun tapa. Mutta joo, meillä oli vaikea löytää sellainen. Niin et milloin me ollaan molemmat semmoisessa hyvässä vireessä. Mm. Ja. ja kun mehän ei tavallaan niin me olla tehty niitä juttuja kirjoitettu yhdessä. Ja. Vaan kumpikin ihan omat juttuunsa niin. Ja erikseen. Koska me työskennellään niin eri aikaan ja niin eri lailla. Ja Riku työskentelee toki aamusta iltaan ja jatkuvasti. Mutta mä, mulla on, mä hoidan niitä lapsiasioita ja muita siinä. Ja. Mulla on kaikkea tosi paljon muuta elämää. Pelkkää työtä. Niin tota... Niin niin sen niin opettelu oli kyllä, mutta nyt me ollaan melkein opittu siihen, että kyllä hän hirveät mokia tulee. Ja sitten kun mä näen, että toinen on niin kuin tekee aamustiltaan töitä ja sitten kun sillä on se pieni hetki niinku vapaa -aika, niin vapaa-aikaa, niin sitten mä oon siellä jonkun lehtiä kädessä, mulla on 50 asiaa ja se mun on pitänyt kysyä <coughs> sulta, että mä en ole ehtinyt, kun sä et ollut niin kiireinen. No. Sä olet, voidaanko puhua huomenna? Ei, kun sä et huomenna kuitenkaan. Niin. Että kyllä meillä... Kun sä vaan nukut aamuisin. Niin, niin. Sä nukut aamuisin kolme tuntia. <coughs> Oh. Joo. No miten tuli tuosta mieleen, kun nyt mä, tota, jotain mä luin tänään, kun mä tutkin tätä asiaa, niin nyt kun se on toi huonosti käyttäytyvät äidit, sun joka Joo. on mennyt ilmeisen hyvin, ymmärsin näin, ja lisäesityksiä tuli keväälle. Joo. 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 No nyt ei, niin niitä oli kolme esitystä, ne myy kaikki loppuun, mutta. Okei, okay, no ei, mä just sanoin, että nyt ne kyllä myydään loppuun, kun sä oot tässä podcastissa vieraana, mutta se myytiin jo. Se esityksen ei ole vielä kevään esitykseen niin. myyty loppu, että ne voidaan myydä tässä No niin, podcastissa ne, nyt ne kyllä myydään loppuun. nyt. Mutta mun tuli mieleen vaan, se oli siinä paljon, että kun sä puhut niin nimenomaan niin kuin äitiydestä sun muista, niin onko se totta, että ootko niin kuin tavallaan käynyt läpi sun lasten kanssa ne jutut, mitä sä puhut mm. on. Se on. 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 Se on. hyvä. Mulla on 15- 18-vuotiaat niin, lapset, se on pakko. Joo. Ja tietää, ne, käy mun esityksissä tosi niin, paljon niin. myöskin, että sehän nyt on kuullutkin ne jutut ja Joo. se on antanut täydet oikeastaan sen kanssa minun ei ole tarvinnut ikinä neuvotella mitään. Joo. Se ei ole varmaan koskaan sanonut, että älä, älä sano noin. Mutta pojan kanssa 15 verko, niin tota, hänen kanssaan on kyllä. Mä oon Joo. joutunut vetämään, tai Joo. mä joutunut muokkaamaan juttuja, tai sitten jättää jonkun pois. Joo, kun mä tunnistan samaa, siis mulla oli pitkä oli helppo tehdä, kun tiesi, että ne eivät mm. ikin törmää näin Mutta kyllä mäkin olen nyt viimeiset niin ku, kuusi vuotta ollut esimerkiksi telkkarissa, mä en puhu heistä mitään. Että niin kuin ei ole yhtään sellaista juttua, joka voisi niin kuin tavallaan ajautua. Mikä tekee silleen hassua, että se, että se puhuu sitä perhe-elämästä, niin itse asiassa en, ei puhu. puhu niin kuin, että klubit on eri asia, sen jotenkin tajuu, että ei näe, että niin täällä jo, on vain ei. aikuisia paikalla. Mm. Mutta mun mielestä teki hirveän. Se on kun naurun tasapaino tehtiin, mä menin hakemaan lasta iltapäiväkerhosta. Eikä ei se ollut kattonut naurutansa, vai en, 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 en niin, niin. niin, antanut, mitä eikä sitä kiinnostanutkaan. Mutta sitten siellä tuli se iltapäivä kuin että hei, minä katsoin sinua eilen, se oli hauska. ai niin, nämä katsoo näillä on niin kuin huonoja vanhempia, jotka antaa ja. niitä katsoa niin, niin, nii, joo, mä tiedän, siis mun lapsi oli tokaluokalla silloin, kun mä olin tässä painossa, niin sen, tota noin, niin sen kaverin, se oli kaverin mökillä yhden viikon viikonlopun, niin ne katsoi yhdessä. Niin ne halusivat katsoa, kun, että tämä Helle, äiti on tässä mukana, niin katsotaan. Ja se oli vielä hirveän jakso, että se oli se. mä olin siellä soke sokeiden keskuksessa joo. ja. joku kertoi ihan samanlaista juttua, minkä mä olin just menossa lavalla joo. seuraavaksi, mä sain ihan hirveä paniikkikohtauksen ja, ja kiroilin niin äh, suut silmät täyteen siellä ja Nämä katsoa vaivautuneena toiset että jaa, se helle näitä on nyt. Että toi, Jaha, no nyt tämä tää onkin aika noloa. Ei kutsuta synttäreille. Niin. <laughs> mutta tota, joo, kyllä mä puhun, kyllä mä käyn ne läpi. Joo. Rikun kanssa en käy. No ei, mutta... nitku, nyt, oli, se oli, nyt toi oli, poikkeus. Tämä oli ihanaa, kun mä tein tämän soolon, kun mä oon mm. tehnyt siis kaksi Mars Venusta sen kanssa. Ja totta kai me käydään jutut läpi, että treen, on treenattu niitä ja niin kuin tiedetään ja kumpikin voi ehdottaa toisia, että hei he sano tuohon tota, ja näin. ne on yhdessä ja nyt mä tein tämän soolon ja sitten kävi yhtäkkiä, täysin, että Riku ei tiedä mitään mun solosta. Ja. Koska se ei ole käynyt yhdelläkään treeniklubilla, missä olen treenannut yeah. sitä, enkä ole silleen jotenkin, ei mulla tullut sellainen, että hei, haluaisin kysyä sinulta, miten yeah. tämä juttu toimii. Mä olen testannut niitä vain klubeilla. Yeah. Niin, tota, se ei tehnyt mitään. Ja sitten mä että okei, okay, nyt siinä on kyllä pari kertaa, mä mainitsen hänet, kun kuitenkin yeah. kerron elämästäni. Pitäisiköhän mun käydä nämä läpi, että anteeksi, saanko käy, yeah. puhua susta tähän sävyyn? Sain kyllä luvat. Se olisi kyllä tosi outo, että rikoissa ei. Nyt. No en niin, mä tiedä, riippuu asiasta. Niin, mutta... riippuu asiasta, meneekö se liian pitkään. Niin, joo. No. Mutta kun on mullakin, niin kuin on, on jostain asioista joka ei ole tavallaan niin kuin ilkeä asia mua kohtaan, mutta se, että se on jotenkin niin täysin erilainen kuin mitä mä oikeasti on, niin mulla on semmoinen, että en mä halua, että sä annat niin kuin yleisölle sellaisen kuvan, että mä oon oikeasti tollainen niin ihminen kuin mä en yhtään ole. Joo. Esimerkiksi mars jossa tämmöinen asia sopisi niin kuin yleisesti, että Johanna, käyttäytyy näin, niin kuin joo. joku tyypillinen stereotyyppinen niin, nainen voi niin. voisi käyttäytyä nyt sitten tällä tavalla. Niin sitten mulla on tullut siitä silleen, että hei, ei. Että niin, älä, et en mä käyttäydy Mä näin, en niin. käyttänyt niin. yhtään noin, niin älä sano tuolla joo, tavalla. joo, joo. Totta, se on helppo niin pistää, koska se on totta, mä esimerkiksi, jos mä oon puhun niin vaimosta, niin se on ollut vähän semmoista kuitenkin, että ei se välttämättä pidä paikkaansa ollenkaan. Niinpä vähän niin. hän ei ole sillä lailla myöskään niin kuin, Tiedätkö, ei hän ole niinku oikea ihminen niin sanotusti, niin mutta se on totta, että kun se seisoo siinä vieressä, joo, niin se rupeaa olemaan silleen, niin sä puhut minusta, joo. niin silloin sen kannattaisi se olla jollain lailla totuudenmukaista. mukasta. Mutta ei liian totuudenmukaista, mukasta. ei, ei, ei. <laughs> se on taas liian paljasta. Se paljastava. on tylsää <laughs> on. Mutta tota, no, mä kävin siis äsken syömässä tämmöisen Hesburgerin lämpimän kanasalaisen, no, niin. mä räyhtään näistä nyt tässä koko ajan. Ei, ei se, se voi hyvä. Haista. Me saadaan Hesburger tähän nyt kuule sponsoriksi vielä. Todennäköisesti Hesburgerin jo. lämmin kanasalaatti röyhtäyttää koko podcastin ajan. Sieltä se tulee. no mutta solo jatkuu ja muuta. Onko se ollut siis, sä sitä TTTT-klubilla? TTTT-klubilla? TTT. TTTT-klubilla. Kolme. Kolme teetä. TTTT-klubilla. Niin. se on aika hyvä paikka esiintyä kyllä Se on täydellinen. Se on täydellinen. Mutta se on mulle myöskin ihana, koska siis se, että me on tehty ne mars siellä ja sinne mä oon tehnyt siinä nyt niin monta vuotta, Joo. että se tuntuu niin kuin kodilta Joo. tavallaan. Että tää on mun lava, mä tiedän Niinpä. ja mä tunnen niin kuin nämä ihmisetkin mukaan, vaikka ne onkin aina uusi. Joo, niin se oli ihana, että mä sain tehdä se sinne. Mähän kysyin, mä olin ajatellut, että... Mä olin siis, mä, mä edes tehnyt, mä hain sitä korona silloin, että mä teen soolon. Ja sitten ajattelin, että no minä nyt tässä tätä kirjoittelen, koska taike haluaa, mutta ei minä nyt mitään oikeasti sooloa, ei ketään Joo. kiinnosta mikään minun soolo. Ja sitten me tehtiin niitä treenikulpeja Anittan kanssa yhdessä, ja. että treenattiin niitä sit puoliksi ja puoliksi. Ja sitten sit tuntuikin oikeasti aika kivalta ja sai hyvää palautetta yleisölle, että olipa kiinnostavia noin jutut, että olisipa hieno kuulla lisää. Sitten Anitta sanoi mulle, että Johanna, hei, että ei kukaan tule soittelemaan sulle kotiin, että tekisitkö soolon meidän niin. teatteriin. Että kyllä se on ihan susta itsestäsi kiinni, että sinä tarjoat sitä ja sitten ihmiset kiinnostuu. Mm. Sitten mä olin ajatellut, koska siis TTT-klubi 230 menee henkilöön, että se on ihan liian iso, että en mä nyt niin iso yleisö saa ollenkaan mihinkään. Että, että en mä sinne voista, mutta että kuitenkin kohteliaisuudesta tarjoan, koska olen tehnyt heille niin paljon töitä nyt tässä vuosien varrella, että olisi ehkä hölmö, jos mä ilmestyisin johonkin muualle, enkä mä olisi ehdottanut. Mm. Sitten mä ehdotin ja ne vastasivat mulle heti, että joo, otetaan. Joo. Ja siis se ei ollut edes siitä kiinni, että ne halusivat välttämättä minua, vaan se nimihän myöskin oli niiden mielestä niin, niin houkuttelevaa, että ne ajattelivat, että tämä voisi niinku niin, vetää. Niin kyllä sinäkin, miksi ei, jos ne on nähnyt, että se on mennyt hyvin, se edellinen, niin minkä juu, takia ihmeessä ei ottaisi? Kyllähän meillä on tavallaan Mars-Venushan meni täysille mm. katsomolle se ykkönen neljä vuotta joo. ja sitten kakkonen on mennyt ihan niin. kivasti. Paljon vähemmän meillä on nyt tässä kakkosessa esityksiin, mutta siis... Ja kyllä varmasti sieltä yleisöstä ihmisiä tulee katsomaan sun soloesitystä, voisin Juu, kuvitella. Joo. Että, että, ne on sille, että Varmaan Mennään nyt viimein katsoa ilman sitä hidasta miestä. Niin, <hysy> joka aina itkee sisäisesti. <hysy> kyllä me saadaan rauhassa katsoa, että kukaan Kyllä paras niin ikinä. mahtavin analyysi Rikusta stand-up-lavalla hidas. Se on vauhti. Se on ihan käsittämätön. Hän ei ole hidasta nähnytkään kyllä. Joo. Siis stand-up-lavalla, huom. <hysy> No, Muuten se onkin sitten aivan saatana No mutta hyvä, mutta solo on vielä ja sitä pääsee katsomaankin, jos ostaa lipuja, menee katsomaan. Joo, kyllä niitä keväällä nyt sitten viisi kappaletta on vielä. Helsinkiinkin mä oon tulossa. Oho, minne on, minne sä oh, siis solo, mulla on nyt täällä naisten päivän komikkofestareilla. Niin, Hei, aivan. Kuule, 7. niin sä olet tuon female-paneelilla. Mä oon myös siinä. Mä oon siis, ja... mä oon erikoistunut tämmöisiin Mä, siis muia, tosi muia. Niin, mä oon siis muija ja tosi muija. Sitten mä oon Mars Venus ja sitten mä oon All panel. Ja sitten sä oot huonosti käyttäytyvät äidit. Ja sitten mä oon vielä huonosti käyttäytyvät äidit. Niin sä, niin, kun sä edustat kyllä nyt. Mä edustan sinne. tosi paljon. Se on hauskaa, kun tekee jotain keikkalistausta niin kuin esimerkiksi joo. vaikka nettisivuille, että keikat. Niin mullahan ei oo, Mulla oli nytkin niin kuin yksi joo. klubi. Niin, niin. Oliko niin se totta. koko tänä syksynä vai kaksi ehkä klubia, missä mä oon niin kuin vaikka jossain Apollossa tai nyt olin siellä Kotkan mm. kairossa. Mutta muutenhan mulla on no, kaikkia... Ei, niin kuin, Mars Venus 2, All Female Panel, Huonosti käyttäytyvä täydä. niin jokaisen joo. keikan perässä joku ihme selite. Joo, joo. Ja sitten niinku ihmiset on silleen, että no mitä tämä, ne on stand kaikki, mutta siis mm. mä oon jotenkin nyt jostain syystä erikoistunut tämmöisiin. Niinku... No mutta se on hyvä ja kalenteri on täynnä. Niin kalenteri on, on täynnä nyt toistaiseksi, niin kauan kuin se on. kyllä, mä edelleen elän tällä, niin kuin, että kuinka kauan saa niin, tehdä. mutta sitähän se on ollut meillä aina, että Ai ei se niinku, eikö siihen nyt alat tottuu. että... Ensi vuosi näyttää tyhjältä ja onneksi siellä on jotain ja sitten niin. vaan toivotaan parasta. Niin. En mä tiedä, mä oon kuullut jo sellaisista ihmisistä, joilla on niinku tulevaisuus jotenkin. Et ne, ne on jo niin, niinku niin. joku ehkä ismo. No ismo joo poikkeuksena ehkä, mutta en mä usko, että sekään nyt tietää vuotta pidemmälle niin asioita kuitenkaan. Niin, niin, mutta se voi luottaa niin. siihen, että no vuotta joo, pidemmälle niitä keikkoja joo, on, joo, joo, mutta että tämä täs, lopu, kun lupaa. mä elän edelleen vähän silleen, niin kuin, että tämä niin. saattaa loppua. No se on kyllä ihan totta, se saattaa, mm. mulla on sama fiilis Jaa, aina, joo. että jossain vaiheessa se vaan saattaa olla, mutta niin. sitten mä no sitten mä meen tekee jotain muuta, niin, niin kuin, mikä siinä Joo. Mutta tota, ja mä luulen, että se on ihan hyväkin, jos me tietäisimme, että hahaa, tässä mä nyt on turvattuna tässä koko ajan, niin voi olla, että mä laiskistus siis äh, ja olisin silleen, että niin hyvin mennä. Ei, kyllä nyt voi olla väli huonompikin keikka. Niin. <laughs> että se on se. No mutta nyt tuli mieleen tulevaisuudesta, niin tomaatit. Tomaatteja, saat tomaatteja, saat sen, onko se, mikä sen, anteeksi, viran, toiminnanjohtaja. johtaja, Eli tomaattit festari täyttää 20 vuotta. Se täytti jo. täytti jo. Täytti jo? tänä vuonna. Tänä vuonna? Joo, oikeasti se olisi täyttänyt kalenterin mukaan jo viime vuonna, mutta sitten kun jäi yhdet festarit välistä, niin, niin sitten jotenkin. Koska mun mielestä ne on 2002 perustuon kerran. Aivan. Tämä itse asiassa saattaa ollakin, että 2002 mäkin luin sen, mutta mä laskin, että tänään nyt on vuosi 2022, mutta nythän on 2023. 23. 23. Mä en nyt ihan tiedä, miten tämä laskusysteemi Joo. on heillä ollut, kun mä oon tässä nyt ihan hyppäsin puikkoihin vasta kesällä, Joo. niin kuin tiedät, niin tota... Mutta joka tapauksessa, tämä vuosi oli se 20-vuosi, siis juhlavuosi. Mm. Ja nyt sitten ensi vuonna on ekaa kertaa minä olen tekemässä Joo. niitä. Ja leväytettiin ja sitten me vähän vaihdettiin se Hämeenlinnassa Tampereelle niin. se pääfestari. Ja Hämeenlinnan tulee varmaan semmoinen joku pieni tapahtuma. Onko se taas keväällä? Niin kuin. Ja ei, ei. Joo. Se tulee kesälle. Mutta me ei vielä ole löydetty sitä oikeaa paikkaa nyt sinne. <coughs> tämä on nyt siis tuota paikkaa kalenterista. Mutta siis on aina pitkään ollut aika pieni, meidän muutenkin, että siis niinku, eihän ne ole semmoisia entisaikojen Ei. festareita pitkään aikaa ollutkaan. Mutta nyt on tullut vähän entisaikojen festareita Tampereelle, että siellä on tosi paljon komikoita, 45 plus Joo. open mic esiintyjät, eli siis <coughs> lähemmäs 60 esiintyjää. Ja ne on tammikuun, kaikkein. hetkinen, kyllä mä tiedän, se on mun kalenterissa, mutta... Tammikuun viimeinen viikonloppu, 24 niin. alkaa Joo. keskiviikkona Impro-klubilla, missä on meidän... Kuitenkin muiduttaa kaikki niin. impro-show ja sitten, tota, sitten loppuu siihen Timo jutola roustiin silloin. Lähtikö Timo Joutola no. mielellään mukaan roustiin? Lähti. Joo. Joo. Siis mä en ole hänen kanssaan itse puhunut, Joo. vaan Riku hoiti tämän, koska Riku on tavannut hänen. Joo. Niin me ajateltiin, että käytetään nyt Joo. hänen niinku tämmöistä tuttavuutta siinä hyödyksi. Joo, se lähti tosi mielellään kyllä mukaan. Se sopii hyvin kyllä jonnekin, että Tampereelle siirtyy tomaatit ja sitten Tampereen ikoni joo. Timo Jutila, Se tai Reinikainen. Ne se se. <laughs> joo, ja Reinikainen ei, ei olisi päässyt. Niin. <laughs> Mutta tota, niin joo, ja on siellä muutamia muitakin semmoisia niin tulevaisuutta ajatellen, niin jos me meinataan rousti järjestää joo. tulevaisuudessa. Ja, ja näin niin on muutamia, tota, niin ketä me sitten voidaan kalastella. Mutta tämä oli tosi hyvä, että se suostui. Ja tämä on, en mä tiedä... Siitä tulee hyvä varmasti, varmasti. mutta niin kuin, ai, innolla olen itse siis yleisössä joo. katsomassa, että mä rakastan roostia. Just siinä samassa kisassa, niin siinä oli mm, roast. Niin mä oli. Että joo, joo se, mä, se on jäänyt mulle ihan hyvin mieleen. Joo, mä tykkäsin, rakastin sitä. Joo. Musta se oli ihana ja mä olisin halunnut tavallaan itse mietin, että miekin haluan roastia, jo. mutta sitten mä täysin, että ehkä mä en, että jos mä oon aikaa kertaa tekemässä festaria, että mä luulen, että mulla on stressi. Niin, se voi Siinä olla, että on muuta Vähän tekemistä. muutenkin, Joo. että en mä ehkä halua sitten niinku ottaa sitä lisästressiä, että sitten mä niinku teen jonkun niin. huonon roastin siellä muutaman sadan ihmisen edessä ja Timo Jutila vihaa mua loppuelämässä. Ja sen jälkeen ihmiset sylkee sun päälle ratikassa. Joo, mä en sitten saa enää tehdä sitä ratia ollenkaan. <laughs> niin. Joo, sä en olasit meitä. <laughs> niin. Hän menee täältä. No mutta se on hyvä. Tomatit, mä odotan innolla niitä. Ne on ollut ikävä noita festareita. Nythän ei ollut pitkään aikaa oikeastaan. No tulossa ei sitten legendaariset loppupileetkin niin, en, niin sit kuule, on kuulemma. Niin, nimenomaan. huomenna. Ei paljasta tässä on, mitään, ettei no, no, no. kaikki fanit tule paikalle. on no, mutta... synttärit sama aikaan. No niin, ja se saattaa tutta. liittyä meidän loppupileihin. Oh, Okei. Okay, no, no niin. niin. no niin, mä paljastin tämän. No niin. Niin. E ei se haittaa. Ei se haittaa mitään, niin. ei, ei ne tiedä missä ne on, kuka ei, ei tiedä missä ne on, me kerrotaan vain. Mutta joo, jo, jo. Mut jo, että me halutaan yhdistää nyt, koska, koska Anitta Ahonen mm. täyttää siis 60 just Niinpä. sinä päivänä ja mä helvetti menin laittaa festarit sen syttäreiden kanssa päällekkäin, kun ollaan aikaa sitten jo puhuttu, että minä mm. olen siellä tietysti mä joo, olen jo. juontamassa ja näin, niin en joo. mä nyt ole, eikä näin, niin mä halusin, että me yhdistetään, ja Anita itse siis myös toivo, että yhdistetään sitten, että kaikki pääsee sitten vieraille ainakin loppuillasta, niin kuin sitten niin siellä. on no, kiva, koska noita on ollut ikävä siis aidosti. Mun mielestä, niin kuin missä nyt on ollut pitkä aikaa kunnon No, Lappeenrannassa on ollut ne festari, mutta se on ollut oikeastaan ainut. Helsingissä on ollut vuosi kausi, ei, enää mitään. Ei, joo, ja on ollut sellainen se, että piipahdetaan nopeasti Joo, illalla ja sitten kaikki ja... lähtee niin kuin niin, kotiin, kotiin, ja... Ei sinne niin kuin muistan, että no, se nyt oli vähän sitä korona-aikaakin vielä, mutta niin kuin mä olin siellä Mä oltiin minä, Äriku ja sitten Kuopion Kuopio oli uneliohansi Kuopiossa. Kuopio on, se on totta jo ja siellä joo. on ollut aina sama meininki. Niin, kuin niin semmonen... on. Mutta se on kun se on tarpeeksi kaukana niin sanotusti. Hämeenlinna oli ärsyttävä siinä mielessä, että se on niin kuin tavallaan vain tunnin matkan joo. päässä Tampereen joo. tai Helsingistä, niin kaikki meni kotiin. Kaikki menee kotiin, joo. Joo, mutta Kuopiosta kukaan ei pääse enää. Ei. Niin, sinne jäädään sitten leikkimään. Joo. Ja se on kivaa, koska siis sehän siinä, eihän, niin kuin, että... Et, Varmasti ihmiset rakastaa tai niin kuin komikot rakastaa festareita myöskin siitä syystä, että pääsee, pääsee tekemään keikkoja. Joo. Ja Sitten nyt me ollaan koitettu ottaa kaiken näköisiä erikoisesityksiä sinne myös mukaan. Mutta ei se vielä niin villiksi ole mennyt kuin mitä me sitten tulevaisuudessa niin. toivottavasti halutaan, että siellä olisi oikeasti tosi spessuja. koska sehän niin festarista tekee festari, että siellä on jotain, mitä sä et näe kuin niinku milloinkaan muulloin. No nyt meillä on niin kuin English night Queer night ja tämmöistä, mitä ei Tampereella kyllä näe muullon. että siinä on ihan oikeasti ja sitten jutilarousti ja, ja tämmöistä. Mutta sitten mä luulen, että koomikot tulee festareille hmm. just toisten komikoiden no, takia, että näkee pitkästä nähdä, aikaa pit ja sitten päästään niin kuin vähän möyrimään keskenämme illan päätteeksi. Niin oh. sitä odotellessa myös itse. Mistä niistä tomaateista Tomaatit, tomaatit. Toma on kyllä tosi hyvä tänään. Mä tomaatit, no. tomaatit. <laughs> ja. Joo, ja niin ei Tosi muijat. <laughs> niin, joo, <laughs> Mitä tietoa? Sä olit jossain koulussa. Mikä koulu? <laughs> Hetkinen. Oh, joo, joo, Meillä on täällä tämä Johanna Tahni. Joo, <laughs> <laughs> tämä on tota, no, niin siinä. Miehet vastaan naiset esityksessä. Ja... <laughs> <laughs> joo. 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 <laughs> On se, se on se. se. On se, soolo huonosti käyttäytyvät lapset. Joo, just se. <laughs> no mä kysyin sinulta, me te, mietittiin, te, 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 oliko sulla te. joku tämmöinen komedia, komedia muisto tai joku tämmöinen, mikä voi olla... Ja just tuossa ennen sanoit, että en mä muista, mitä sä kysyit. Niin justi. Siis komedia muisto. Siis kyllä mun täytyy, mä aina vaikka mä yritän, ajatella niin että ne laajemmin, niin mä aina palaan siis siihen 2013 Louis C.K. Joo. Joka, joka tietysti pilasi itsensä meiltä kaikilta Joo. vuonna 2016, kun jäi kiinni. <laughs> Miksi hän jäi kiinni tästä huonosta käytöksestä mm. ja seksuaalisesta ahdistelusta. Mm. Pilasi minunkaan muiston. Niin. Mutta jos yritetään erottaa siis taide ja tekijä toisistaan, niin se on ollut, mä rakastin siis Louis Siikeitä koomikkona Joo. yli kaiken. Ja 2013... Naurun tässä kuvauksia jotenkin varmaan keskellä vai ennen. Mä olin siis todella köyhä vielä niin kuin opiskelija- ja yksihuoltaja siinä vaiheessa, mutta mä revin jostain ne rahat, että mä saan lentolipun Tukholmaan ja, ja sinne keikalle. Siellä oli muutamia muitakin komikoita silloin siis paikalla. Niin se keikka ja yeah, of course but maybe ja. rutiini, minkä mä kuulin livenä, tietysti sitä ei ole tehty sitä spessuukaan ja. vielä. Mutta se, että vielä se of course, but maybe, se oli niin käsittämättömän röyhkeä Joo. ja hauska. Se oli ihan tajunnan räjäyttävä. Plus sitten se teki, tiedätkö, siinä vielä yhden sellaisen osion siihen, mitä ei ole siinä okay. spessussa. Ja mä jotenkin, että mä kuulin tämän ja sitä ei Joo. ole, että kukaan muu ei tiedä sitä. Toisaalta että mä harmittaisin, se oli niin hyvä ja hirveä, että mä en voi edes kertoa, että mikä, mikä se oli kyseessä. <laughs> koska ihmiset pitäisi mua sairaana yksin että mä oon nauttinut siitä. Joo. Mutta se oli hieno, se oli tosi hieno ja ylipäänsä se, että mä näen niin kuin livenä ja kuulen sen juttuja livenä ja, mm. ja, ja se on niin semmoinen yksi hienoin niin kuin kokemus. Enkä jotenkin edes sillä että monta kertaa niin kuin sitä ajattelee, että jotenkin kun näkee jonkun koomikon, joka on ihan täyttömän hyvä, niin sitten saattaa tulla se, että no miten mä sitten yritä. <laughs> niin mä näin sut <laughs> keikalla sillä, ja mietin, että niin menee, sitten, kun ei niin, ikinä noin hyvää. Tiedätkö, niin tota, mulle ei sen kanssa tullut edes semmoista niinku Joo. oloa, koska mä jotenkin ajattelin, että no tää on niinku komedia, jumala. Joo, jo. Ja tota, mun ei tarvi edes tavoitella, tota, että mulle riittää se, että mm. mä käyn jossain Roksissakin keivellä Joo, jo, jo. Ja, ja jossain, missä nyt Tampereella olikas silloin. Mutta se on se, of course, but maybe, niin se on semmoinen, mitä mä oon vaan vetänyt kursseja niin kans aina näyttänyt. Ja sitten minuakin rupesi että vitsi, voiko näitä enää näyttää näitä Mutta se että niin. no mutta tämä pitää nyt erottaa, koska tämä rutiinina on mun Joo. mielestä vaan niin erokas. Ja kyllä kyllä, ja sinä opetat niin kirjoittamista ja Että Niin nimenomaan, että tämä näyttää sen mun mielestä tosi mm. hyvin. Olitko sinä katsoa jäähallis Helsingissä sitä? Joo, Joo. mutta silloin mä tiesin jo, ja se keikka meni muut vähän pilalle. Joo. Se ei ollut tullut vielä julki, mutta mä olin just ollut siellä Sikakassa. Ah, okay, ja mun, niin mun tieto, opettaja – kerto siellä. Okay. Mä juttelin siis stand-upista, kun sehän oli siis comedy writing school, mehän kirjoitettiin sketsejä, mutta mä, sain, mä otin pari yksityistuntia yhdeltä naiselta, niin stand-uppia ajatellen. Yeah. Niin hän tunsi okay. stand-up-koomikoita, jotka ovat hänen uhrejaan. Joo, ja sanoi, että jo, jo. joo joo, että kyllä tämä on totta, kun siitä oli liikkunut niin, jotain ni, huhuja, ni, ni. ja sitten mä olin vaan silleen, että no ei kai täännetä. No kyllä se on. Ja sitten se oli vähän sellainen fuck. Ja sitten mä olin, olin jo ostanut sen liputietoisen aikaisemmin, ja tulin katsoa sitä esitystä ja sitten se oli vähän sillä että niin. siinä vaiheessa mä olin hyvin tuohtunut tästä, että sä pilasit nyt Joo, mä en tiedä sitä silloin, mutta mun mielestä se oli vähän valiukeikka silti. Mä en tiedä, mulla tuli mieleen, että se oli se jäähalli, mikä sen teki. Mm -hmm. oli huonot paikat, tosi kaukana, helvetistä jotain lämpäreitä, jotka ei ollut kovin kummosia ja sitten mm -hmm. sit se itse no, show, mä olin mun mielestä Klubenista jossain niin katsomassa Joo. sitä silloin Ruotsissakin, että kyllä sekin jäähalli se niin, oli, no, mutta niin, niin, saattaa no. olla, että se oli, mutta mulla varmaan niin vaisunsi vai vielä, mutta Joo. ei se ollut niin kova, se ei niin. ollut niin kova kuin mitä, niinku mitä oli niitä niin ei uusi. Joo, eihän se nyt aina voi ollakaan niin. Tiedätkö, että se aina välillä tuommoisen jälkeen, kun tekee jonkun noin hyvän, niin seuraava ei välttämättä ole. Niin. Plus ehkä hän jo tiesi, että hän on jäänyt kiinni. Ja kohta, niin, niin, että nyt kaikki rahat pois tästä Joo. ja niin kuin selviin muutaman mm. vuoden. No, mutta hyvä muisto. Muistutit meitä kaikkia tästä <laughs> mukavasta aiheesta. Ja. Se on hyvä. No, entä sitten, katsotaan tämä suositus taas, mitä mä kysyin. ja Joo. oli se, kun me aloitettiin korona-aikana tämä podcasti. Ja sitten me tota sen mukaan, anteeksi, mä keskityn, kun Rei teki jotain tuolla. Ei, ei se kuuletan, mitään, mä sitä teki, nyt Hän vaan moikkasi. Okei, niin, niin tota, e, e, suositella jotain, Et sit että sitten kun kaikki oli niin kurjaa ja surkeita, niin mä ajattelin, että nyt voidaan suositella heille jotain. Niin sä saat nyt suositella. No täällä on suositeltu jo kaikkea asioita varmaan, mitä mä haluan, niin just avantointi, mikä on tää mun uusi saat vildys, suositella samaa. ...joka Ida Grönlund mulle niin kuin Mutta se on kyllä, se rupeaa olemaan aika tylsää noin niin kuin kohden niin keskellä ja avantointi. Joo, koska kaikki harrastaa Joo, sitä. joo. Ei siinä ole mitään niin kuin uutta. Mutta se, mitä mä niin kuin, se mitä mä suosittelen aina, mä oon suositellut tätä niin kuin tosi paljon vuosien varrella on. No mulla on kaksi asiaa itse asiassa. Mä olin, silloin kun mä olin tää tämmönen niin kuin teatteri-ilmaisun ohjaaja. Mm -hmm ja kaiken niin kuin, ihanan hyvä tahdon lähettilä. Niin, kun musta tuli kyyninen paskakoomikko. Toivottavasti sen on mutta kyyninen paska. Slash komikko. <tio> no niin, niin silloin mä, tota, aina kun mä pidin kaikki näitä ihania workshoppeja ja koulutuksia, niin mä päätin ne aina tietkö semmoiseen niin kosketuspiiriin, ja. että sitten vähän siliteltiin toista. Niin se on niin kuin semmoinen asia, mitä mä aina suosittelin, sitä hormonia ihan toisen. Niin, että jos, koska se niin kuin, sitä erittyy ihmisen kehon ja. kosketuksen välityksellä. Et jos joku koskettaa sinua sillä hyvällä tavalla, ei, mm. ei seksuaalissävyteisesti sellaisessa tilanteessa kun et ole toivonut, eikä väkivaltaisesti, vaan silleen kauniisti ja. ja kivasti. Halaaminen tai silitys tai ja. kädestä kiinni pitäminen, niin se oli mulla semmoinen tosi pitkä, mitä mä aina ja. suosittelen. Ja suosittelen edelleen ihmisille, että hei, pitäkää toista huolta, koska mielenterveys on kovilla näinä mm. aikoina kaikilla. Niin sitä jotenkin. Ja sitten toinen, mikä myös jotenkin minusta tuntuu, että lisää sitä mielenterveyshyvinvointia, niin siis ajoittainen irrationaalinen käyttäytyminen tekee äärimmäisen hyvää. Ja sitten mä en tarkoita sitä, että sä menet kirkumaan jonkun keikalle kännipässä. Siis ei, ei, se ei Ei, se ei kelle kelle kelle. Kelle. hyvä. Mutta se, että sä teet jotain, mikä poikkeaa sun arkirutiineista. Jotain tyhmää, mm. tiedätkö, että et kävelee viisi metriä väärin. Päin, niin bussipysäkillä sillä, että kaikki ihmiset näkee, mutta älä selitä sitä kellekään. Joo. Tai, niin, kuin, tai niin tee jotain, syö eväät pöydän alla istua. <hysy> ja sanoin, tota niin mulla on ihan mielettömän hyvä opettaja meijuniskala, joka on ollut siis mun opettajana siis Metropoliassa, joka on niin pistänyt tämän niin arjen Joo. rutiinien rikkomisen aikanaan. Mulla liikkeelle juuri tämmöisillä tehtävillä, Te, teettämällä näitä. Ja sitten se tekee niin mielettömän hyvää, koska se on niin tyhmä juttu, mitä sä teet tavallaan. Tai niinku hei, oikeesti mä kulin bussilla silloin, kun asuin Jankassa Tampereella ja kulin päivittäin bussilla. Ja sitten mä menin aina siihen samaan paikkaan Joo. istuun, koska se oli mun paikka, mä menin mm. päättärille. Niin sitten hei, että yhtenä päivänä mä olin siellä, hei mä tuohon toiselle puolelle käytävää. Niin mulla oli koko sen bussimatka, mä olin ihan paikassa. Niin että käsittämättömän typerillä ja pienillä Joo. asioilla saa omaa niin kuin, arkielämää virkistettyä ihan älyttömän paljon. Joo. Siis kaikilla, niin kuin, että se yhtäkkiä sun aivot niin kuin herää mm. ja yhdistelee tuolla vähän uusia niin kuin, reittejä. tämmöisillä typerillä pienillä asioilla. Eikä ne ole typeriä, mutta mä nyt sanon niitä typeriä, koska ne on niin kuin hassuja tai hölmöjä tai pieniä asioita. Mm. Niin tällaista mä suosittelen aina kaikille, että tehkää jotain ajoittaisesti irrationaalista käyttäytymistä, niin se tekee hyvää. Mäkin voisin menen kotiin tämän jälkeen, Joo. niin menenkin eri kotiin. <laughs> <laughs> ja, Sitten, <laughs> Sitten. Sille. No, no, se heti silleen, nyt Johanna käski. Johanna sanoi, että tämä on Le se, mikä Le niinku muuttaa. Tämä on ok, tämä on älä hakkaa mua. Tämä on nyt mun koti. <laughs> Joo. Oh. Ollaanko me jo aina <laughs> käsitelty kaikki, mitä sä haluaisit käsitellä? En mä en enää, jotain? mitä me ollaan käsitelty. En minäkään, mutta mä luulen, että mä paljon, kuin mulla, mulla, on, on muistiinpäin. No tosi täällä. paljon käsitelty asioita. Sen mä ainakin tiedän, että mä oon puhunut paljon. En mä tiedä, onko tässä on ollut mitään järkeä, mutta ei kai tämä nyt mikään ei, ei tässä mitään järkeä ollutkaan. eikin se on niin se idea Hyvä. tässä, että voi vaan keskustella. Joo. No mutta sitten mä sanon, sun keikat löytyy sun nettisivulta johannatohni.fi Fi. <coughs> Fi. Fi. Jo. nimenomaan ja tomatteja, tomatteja .com. Sieltä löytyy ne festarit, festarit. <coughs> ja kaikki mahdollinen löytyy ja all Net. <laughs> ei oh, ole. en tiedä. Ei mutta sieltä löytyy kaikki so no sun sivuilta löytyy kaikki tarvittava tieto. Joo, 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 joo. Ja, jo, jo, ja googlaamalla löytyy ihan kaikki. Nimenomaan. Ja mun keikat löytyy heikkivilja.fi. Ja Rei löytyy jostain, en mä tiedä, MySpace. MySpace. Tota, ja suomenstandardclub.fi. Näitä on niin paljon, on paljon näitä eri, eri, eri osoitteita, mitä pitää. No. Niin käykää kaikissa ja hei Joo. kiitos Johanna, kun tulit vieraaksi. Oli oikein kiitos, kivaa. Kiitos Vilja, oli ihanaa, Kyllä. että pääsin tänne. Hyvä keskustelu ja, ja. Tota, kiitos kun kuuntelit, katselit, mitä ikinä teitkään, niin katselepa seuraavankin kerran. Hei!